Moikka taas kaikki, tänään koitettais saada toi Tesla Cybertruck Fortniteen. Varmaan ei saada, mutta testataan aina. Mulla on high ground. Juma, sulla on slipu. No ja mä lekin missasin sen kanssa. Missasin Hyvä. sedusatin. Oh my god, mulla on shotgun kädessä. Mate hunting. Minä? Mä saan Miten sua mä boksattua. Vitsi. No. Edistää. Wow. Mun pinki on suurempi lekin. Mulla on 8 pingi, mutta... 8. Niin. Never back down, never go. Miten? Ei vaan. No voidaan itse vetää, tai sitten voitaisin Oh vaan my laittaa... god, tänne ländäs joku muu. Joo, samoin tänne. Look, no I never back down. Onks ne kattonut tän videon etukäteen? Ai mitä? Onks ne kattonut tän videon etukäteen? Mitä? Ketkä? Lutta sanoi itsestä. Tai onko sä tuolla toisella saarella? Ne kuoli. Hyvä. Mä oon aika Oi, legetsesti. Voinko mä ottaa sinne. tälle? Incoming! Sisään tullaan. Se, mutta tää on tämmönen tää... Kuole. Kiitos. Look, no I never back down. Ei, mä otan rast. Toinen. Look, no I never back Auta. down. Mä pöllin tää. Jää. Oliks se enemmän skuadi? Ei. No, Vitsi, tää oli tuolta vähän sniputettiin. liikaa. Vuorelta snipu mua kohti. Mistä? Tuolta. Tulee päin. Se on siellä, ei se on bonshot. No ei oo, mut se on... sillä jos siellä. Puuttaa itses. Ei, revaa. Se lähti. Tule. Mulla on jo melkein Cybertruck. Mulla on 5 killiä, ei mitään. Tässä on vihu. Mä oon 19 HP. Mä vasta näin sen nyt. Se on varmaan se sama tyyppi. 35 kuollut. Jäikö se? Jes, hyvä. Minä päällä. Mäkin tuun. Minä vaan päällä. Ei, se meni sen pikku boksi. Oh my god, mä oon kuollut. Näin. Tää on mäkin jonkun verran. Pitäisikö crashpadä pois? No joo. Mä oon kyllä täällä ihan chillisti. Jos mä en ois rikkonut tätä yhtä juttua, niin mut on taas tapettu. Sillä tavata se. Chillata. Aika crashpadä pois. Joo, vetää. Ei se tuli perää. Ei mä kuolin, mä riiputtan nyt. Mä juokse vaan pois. Nyt on just huono aika olla. Mulla oli kruunu, mutta mua ei haittaa. Nyt on huono aika olla lagipiikki. No ei sun kruunu varmaan jättiin ne sinne. Tarvitaan lisää crashpadä ja mobility. Joo, mua ei kiinnosta, että mä kuolin yhtä. Otas. Plus grappleri. Mulla on laama on vedessä. Miten tää laama on tänne veteen joutunut? Kato mun striimi. Miks täällä on laama? Minä teen. Miksi täältä tuli näin hyvää luutti? Onks nää sieltä? Hei, täällä on vihu. Missä?
60 HP. No miksi tää ei ottanut sitä? Vitsi, mä kuolen. Se on boksissa. Ok, joo, mä ehkä menen alaspäin. Rebootet. No hyvä uutinen. Onko sulla joku RPG? No varmaan joo on. Ai jaa, et sillä on RPG. Mä poraan. Räkki. Ammu. Hila. Oh my god, nyt sen teammate tuli. Me. Miksi kuka tähän pisti shockwave? En mä tiedä, mutta en tullut, mutta mä menen ite kans. Mä menen tähän talon piiloon. Ei! Snattu! Mä kuolin. Snattu! Miksi sä menit sinne talon piiloon noin kauan? Mitä? Tässä shotguni ees. Oh my god. Varosit. Sun kannattaa lähteä, se on... Lili, taas se. Người ta rất kỳ kuolla. No tommonen peli oli meidän reload-peli. I'm back. Ai kiva! Tässä on joku toisen seinä. Täällä on tiimi. Mä huomasin. Täälläkin on tiimi. Tässäkin on tiimi. Kato, mä tapoin ton. Mä menen tappelemaan. Mä menen tappelemaan ja mä ehkä voitan kyllä. Mä oon niin hyvä. Bro! Nyt mä todellakin pistän videoa. Huonen persää. Tää on jo oikeesti jo. Tää on pahasti jo huono. Anna mulle sit sen luutteen. Mitä? Ja raksoja. Anna mulle sen luutteen ja raksoja. Ei. Ok. Tuossa on vähän raksaa. Mä Tää on tarvin kaikki enemmän. mun puut. Mä en tarvi enemmän. Se on vansatti. No mä kyllä. Tää on se sama tyyppi. On. Ja just juuri formaatti on maksu. Ja tänne... Mä otan nää minit. Tässä. 110. Oh my god, no siinä. 110. Mäkin tuun. Ei snappu. Missä se on? Ei. Tuu, rakena boksi. Mäkin. Rippistä. Kolmas! Oh my god. Ei, me olta... Mä en kuule sua, kun täällä on niin... Sitten Mä kuolin snattu. Minä lentelen täällä autolla. Joo. Se ei oo autos. Se on autos. Mä ei oo kauaa, kun mä ajan sen yli. Älä aja yli, vaan mene puuttaamaan minut, herra jumala. Ei se tule auto. Ei kannata hylskyä. Testaitte! Mene sen autolle ja hyppää sen autoon. Ei Hyvä, se hyppäs pois. Ui, tää on väärinpäin. Ei mulla oo sen. Äkki!
Flippaa se, flippaa se. Ota. Mä en jaksa, vitun naama, mä en jaksa. Hippi! Syö se! Ei! Pitokse! Mä leftasin. Jes, mä sain se! Tesla Cybertruck! Juhu!